Morjesta morjesta ja tervetuloa seuraamaan jälleen kerran Tammenpään Via Prota Buffalossa. Ja nythän on niinku semmonen tilanne, että kautta on pelattu 16 peliä. Tai mä oon ollut NHL:ssä 16 peliä, kautta on pelattu 26 matsia. Ja meillä on 14 häviötä. Mä lupasin viime jaksossa, että jos me ei päästä pudotuspeleihin, niin mä teen Benny-hypyn, niin kuin IRL:ssä. Se on niin kuin nyt se tavoite, mikä tässä ollaan. Jengi on tosi paljon sanonut, että Buffalosta pitäisi vaihtaa veke, mutta mä oon sitoutunut Buffaloon. Siis tää joukkue tulee pääsee pudotuspeleihin, mä oon tehnyt sen lupauksen, niin sinne mennään. Sitten mä kärsin seuraamuksista, jos ei. Mulla on tämmönen, mä en tiedä mikä tää tapa on aina niinku, tehdä tommosia uhkavaatimuksia itselleen, että aina pitää tehdä jotain, kun käy huonosti. Siis vitsi, Huttiliväiskin käynyt ikäviä juttuja, mutta ei siitä se enempää. Mutta nyt niinku liven alkuun, niin vaihdetaan vähän Ukon tyyliä, koska mä ajattelin laittaa tämän valkoisen mailan ineen. Tällä voitettiin Stanley Cup laitohyökkäjänä viime vuonna. Vähän erilaista tyyliä. Viime jaksossa tuli nimittäin 0 maalia ja me hävittiin kaikki matsit. Oliko 5 häviötä viime jaksossa? 0 voitto. Niin siitä pitää jatkaa eteenpäin. Laukaisutyyli ehdottomasti. Vaihdetaan vaikka 20 on Matthewsin laukaisutyylit. Että pääsette pelaajan muokkausruudusta aina näette. Mikä laukaisutyyli on minkäkin. Jos menette jotain tiettyä pelaajaa muokkaamaan tuolla noin. Olisiko ollut vitonen joku. Mielestäni vitonen oli tämmönen aika nopea. Kattokaa, se ei niinku kauhean korkealle ota tota mailaa. Mä saisin tommosia pikalämäreitä tehtyä. Mä luulen, että toivoisi olla aika hyvä. Kun musta tuntuu, että nuo lämärit niinku lähtee aika tolla. Tai niissä kestää hetki niinku. Ne lähtee. Mä laitan kanssa kiihdytystyyli ykköseen. Vähän niinku erilaista nyt vaan. Sitten, olisiko paita laskoi? Ei ollut paita laskosta hetkeen. Otetaan tosta. Vähän nyt pitää numero näkyä. Se on 4 tuolta esiin. Otetaan tonne puolelle tuo laskos. Alright. Trade Boys Buffalosta. Ei, mä oon sitoutunut Buffaloon. Tai mä hyppään alas sillalta kirjaimellisesti. Benny-hypyn muodossa. Okei, noni. Hei. 6 peliä on jäljellä tätä seasonia. Meidän pitää saada luvun tavoite kuntopisteessä 65. Niin me päästään kakkospariin. Eli se olisi tosi kova. Ja ilmeisesti tässä pelissä nyt on tullut joku päivitys, mä en muista oliko jo viimeksi, mutta siitä on paljon puhuttu, että tässä pelissä nyt noi kuntopisteet, tai nämä, mitä sulta vaaditaan, että sä pärjäät, että coachi tykkää sun pelistä ja näin pääset eteenpäin, niin se on niinku pienempää nyt, että sulla on helpompi niinku vähän niinku coachin silmissä menestyä. Otteluennakko, Tammenpää Sabres saavat vastaansa Philadelphia Flyers. Tämähän on klassinen match-up. Monet varmaan muistaa jossain playoffeissa, no varsinkin vähän vanhemmat. Siinä 2010 plus miinus, niin Buffalo ja Philly, niillä oli kovin playoff-sarja oli. Ville Leino silloin Phillies ja 3-0 taisi Boston johtaa yhtä sarjaa ja Buffalo nousi vielä 4-3, vai oliko just toisinpäin, muista täsmälleen. Mutta niin kuin aina, mä simuloin 2 erää ja sit mä mein 3. erään pelaamaan. Eli tosta vielä toinen erä, näin, ja 1-0. Vihdoinkin me ollaan johos menossa 3. erä. Siis viime jaksossa, niin oltiin koko aika niinku häviöasemassa, kun mentiin askiin, niin tää on hyvä nyt. Kaveri on käytävässä farssissa. Mitä? Kaulasuoja pois. Ei, kyllä hei, kaulaa pitää suojella. Kaulaa pitää suojella. Mitään kaulasuoja pois otetaan. Tää on tärkeää. Katoin formulaa eilen ja masennuin. Noni. Yes. Ylivoima. Niin no, joo, Philly tottakai. Eihän coachi laita mua YV:llä. Mulla on, katso, valkoinen maila ja laskus. On vähän erilainen vägä. Mä näytän ihan Sami Vataselta. Vähän isommalta ja lihaksikkaammalta vaan. Hyvä niitte sinne. Siellä on kaveri Segrasit. Tämmöset kikkapojat tulee tänne kattelemaan, niin. Tulee kattelee, ei oo Tammenpäähän valmis. Sukker. Laitetaanko heti? Ekaan peliin tehdään maali. Saman tien luulot pois. Viime jakso kuitenkin 0+0 on 0, niin nyt otetaan nämä pisteet kuleksemassa. Mut hyvä AV alku. Kuitenkin tärkeä juttu on päästä pudotuspeleihin ja pelaa pakin tontellista omaa roolia. Ei saa niinku. Kato, ei saa viedä just näin. Nyt oli hyvä puolustus. Mitä keksitään? Oisko mä heitän tohon Thompsonille. Ja Thompson. En ota vielä vaihtoa. Mä lähden Thompsonin kanssa mukaan, jos saatais joku tilanne Kesslerin. Hyvä haku. Mä otan nyt riskin tähän. Mä en aivan levyiksi. Istu alas niin jutella. Loistava niittiä sieltä. Philly paitsi. Tää oli hyvä vaihto. Tulkaa tänne vaan. Tuleeko jopa uploadeja vierasfaneilta? Hyvä vaihto. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Rahantuloa ei voi estää!
Ei tuu. Mitä mieltä Verstappenista? Lähdetäänkö me puhua formuloista? En mä... Haluuks siis... Red Bull on kanavan yhteistyökumppani. En tykkää Verstappenista. Sen mä voin sanoa. Ei lähde. Ei lähetä tähän nyt. Kiitos paljon 2 eurosta. Saatiin Seppokin heti liekkeihin. Samalla kuin Tammenpää. Uudella valkoisella mailla ihan liekeessä. Mennään päädyn kautta. Tukki. Nouseks mä tähän keskellä? Nyt ollaan hyvin tässä asemissa. Oisko uudella vedolla? 5. Ja kato, siellä oli rällä vapaana. Chatti voi kertoa teille lempi formulakuski, jos seuraat. Kyllä mulla... Mä oon Ferrari ollut aina. Pitää olla sen verran rehellinen. Ferrari, Hamilton. Tällä hetkellä. No niin. Hyvä katsoa liveä, kun menee ratsastamaan. Joo. Onko hevosen ratsastus? Treidissä ei ole mitään fiilistä. Jos Tammenpää haluaa olla franchise-pakkina ja lähde Buffalosta. Niin, me halutaan luoda se brändi täällä Buffalossa. Niin kuin se oli viime vuoden franchisessa siellä Chicagossa. Vaikka se Stanley Cup lopulta tuli Coloradossa, niin kyllä tää Buffalo nyt. Tää on koti. Ei tätä ei jätetä. Mä oon lojaali. Nyt ei vaiheta noin vaan. Sitten jos on kakkoskausi tulosta tai jotain tämmöstä, niin sit voidaan miettiä. Mutta nyt ei tarvi miettiä sitä. Nyt mennään Buffalo. Me päästään sen playoffeihin. Buffalo ei ole playoffeissa ollut. Joku live-chatista osaa varmaan sanoa. Siis se onkin 15 vuoteen. Siis se on ihan käsittämättömän pitkä aika, kun Buffalo ollut playoffeissa. Niin nyt niinku... Nyt pitää päästä sinne. Hyvä 1-0 johto tällä hetkellä. Ai kun Nyt vuosi kyllä keskusta. Mees Misko pois siitä. Hei. Nuori Kovalchukki. Tulepako nuori Kovalchuk veke sieltä? Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. Jes, coach on tainnut hyvin vastuut. Mut mä luulen, että tässä jaksossa vielä niin me saadaan niinku suht vähän tätä jaa-aikaa. Ihan hyvin me ollaan mun mielestä päästy pelaamaan, mut eihän me nyt mitään ykkösminuutteja saada. Okei. Voitetaan aloitus, niin olisi täyspaine. Nyt olisi kova sentteri voittaa tää aloitus. Mulla on kuvio. Meidän numero 29 laittaa mulle, on hyvä, ja mä heitän ohjurin. Ja ohjuri on häkissä. Hei. Sanheim. Painettavaa, nyt on täyspaine. Ja sieltä Lafferty, mikä koppi Erssonilta. Huhhuh. Onko Four Nations siis Ruotsin ykkösveskari noilla näytöillä? Ei ehkä, mutta... Kuka muuten on Ruotsin ykkösveskari Four Nationsissa? Varmaan Gustafsson. Onko Ulmark? En tiedä. Mun mielestä Gustafsson on parempi. Hyvä. Mä olen nyt laita tohon ja one-timer lähtee. Hyvä on. Hyvä kuti. Uudella valkoisella mailalla. Ja Samuelson ja Tammenpää. On NRin pelätyin pakkipari. Me ollaan kyllä heitetty äijä niin paljon seinillä, että... Kuni. Loistava. Nyt mä lähden nostaa. Nyt mulla on hyvä paikka tässä keskellä. Down. Mitä ei syötä tohon? Hyvä. Ja pikku toe dragilla. Ja rällää ylös ja eihän se nyt saa kiinni Haluuks se lähteä? Joku numero 25. 25 on mihinkään, no niin. 25 on ihan sairaat. Pääseekö Jyp mitalipeleihin? Jos nyt tässä sanoo, niin joo. Nyt se ohjuri. Come on, nyt on tosi hyvää kutia tulee täältä viivasta. Kohtaa palkitaan niinku pisteen valossa. Siellä on kaveri Erssoni niinku aivan hätää kärsimässä. Kiekko on maalissa, tuomari! Hei, kattokaa! Mitä tää nyt on? Tuomari! Onko maali? Onko maali? Näkyykö vähän punasta vielä? No aika kyseenalainen, kyllä nyt videolle pitäisi mennä. Ei sitten. Ei, nyt joku aloituskuvio. Tänne viivaan vaan. Lämäri tulee! MS kentällä. Markström, jos on kunnossa. Luuletteko? No joo. Sieltä tuli chatista hyvä. Buffalo ei ollut playoffeissa 14 vuoteen putkeen. Se muuttuu tällä kaudella. Hieno lukkari. Hyvä. Ei mene skeitsi pois siitä nyt. Maali eteen ei oo tulossa. Meillä on 36-26 joitain laukauksista. Buffalo on ollut selkeästi parempi tässä maassa. Nyt tarvitaan täyspisteitä, ei anta Fillille mitään. Fille on kuitenkin samassa konferenssissa. Onko samassa divarissa? Ei oo itse samassa divarissa, mutta samassa konferenssissa kuitenkin.
Tosta. Nyt on keskellä aika kiva passi, mut sieltä hyvä blokkikas fiilis. Mä haluun täysin paineen nyt. Hei, meidän pitää saada... Tiedätkö viime vuonna pystyi laituri ohjaa tota karvausta? Tosi hyvin. Haali! Ei. Mut tänä vuonna kun mä oon täällä omissa, niin eihän mä pysty oikein ohjaamaan. Nyt tohon keskelle. Nyt! Come on! Ja siellä lepää. Let's go! Pitkästä aikaa kiekko on uudissa. Ja arvatkaa kuka tulee. Ja arvatkaa kuka tulee! Arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille! Kamo, sieltä tultiin Mitchkov. On pelkä. Ja kukaan ei estä tohon maaliin eteen linjaa. Ja siellä lepä. Loistava. 2-0 johto. Ja saman tien uudella valkoisella stagalla ensimmäinen maali. Bernard. Miškovi. Ja lisää. Ei kai. Goldragilla. Miten ei se jäi tohon. Vitsi näytti hyvältä toikin. Jos olisi päässyt ohi vaan. Ja Luukkonen nyt isoi koppe. Vähän helisemässä ollaan. Nyt mulla on fiilis tänne hyökkäyspäähän. Nyt muiden pitää paikkaa. Mä pääsen Tage Thompsonin kanssa tulee. Tage Thompsonin kanssa pääsee tulee. Nyt on Tage. Tage! Mikä syöttö? Oi. Nautitaan. Vierasfanit antaa aplodit. Let's go. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peleen! On loistava. Loistava passi. Hyvin tultiin taas hyökkäykseen mukaan. Löydettiin se Tage sieltä hyvää aikaa. Ja siellä. Rällä ylös. Kiekko on maalissa. En oo seurannut oikein muita jengejä. Siis tällä kaudella mä oon seurannut käytännössä pelkkää Torontoa tähän asti. Kyllä se tulee muuttuu. Sitten lähempää playoffeja mä aina seuraan yleisesti NRI paljon enemmän kuin alkukaudesta. Ja noniin. Mä oon playoff-mies. Ei uskois kyllä joukkoista, mitä mä kannatan. Siis miksi mä vittuilen niinku itselleni? Toi pitää lopettaa. Ja häkissä! Onko koko aika? Mitä täällä tapahtuu? Kuka tulee? Annetaanko vähän tuohon veskariin? Olkapäähän vähän. Herran jestas, mitä täällä tapahtuu, niinpä. Mitä mieltä tosta uudesta liigasta, mihin tulee jokerit ja seurat vähän 10-12 jengiä? Se ei ollut varma, mut vahva huhu. Häkissä! Mut mä sytyn. Tai siis silleen niinku... Jo suomalainen jääkiekko mun mielestä tarvii vähän semmoista freshinnystä. Ja mä oon halunnut pitkään, että liigasta niinku vähenisi jengit. Mun on vaikea nähdä, että toi uusi liiga oikeesti tapahtuu. Mutta mä luulen, että se, että silleen niinku bluffimielestä tota voidaan lähteä yrittää silleen, että liiga tekee omia ratkaisuja niinku formaatin suhteen. Mä en ole täsmälleen varma, että mistä asioista niinku liigajengit on täsmälleen niin kärttyisiä, että haluaisi tehdä uuden liigan. Mä ymmärsin, että niinku joukkojen määrä on just esimerkiksi yksi. Ja playoff-tulot ja jotain TV-tulot, mitä mä luin niistä, mutta en ole enempää tutkinut asiaa. Hyvä, että on vähän pöhinä. Mut niin on pöhinää täälläkin. Nimittäin sieltä tullaan taas. Tulis mieli hakea se 3. piste. Mut otetaan kyllä Luukkaselle 0. Kyllä meidän pitää nyt oman kautta pelata tää loppu. Daali. Aika hyvä purku. Onko pitkä? Mut otetaan kyllä takas kentälle varmaan. Ei ollut pitkä. Otiks me jopa AVL, mä en huomannut. Saatto muuten olla. Mitä mieltä te ootte tosta liigasta? Oli tosi mielenkiintoinen uutinen kyllä. Tuli just tunti ennen live. No niin. Kodekki. Peno. Ja Miškov. Nice. Ja sit mennään. Thompson. Tage. Siis mä oon ollut monta vetoa, yli 5 vetoja tässä matsissa. Minuutti 30 jälleen. Pelataan veskarille tää. Milloin tryout-video tulee muillekin kuin jäsenille? Joo, mulla tulee vlogi tän viikon sunnuntaina. Vähän mun lätkäkuvioista viimeisen 2 viikon aikana. Mä oon ollut tryoutilla uudessa joukkoissa ja ollut vaikka mitä tässä. Keskiviikko mä menen Tampereelle kattoo vähän Ilves kiekkoja spot. Sunnuntai tulee vlogi. Jäsenet vaan näki vähän behind the scenesia sit tryoutista etukäteen. Noni. Jäsenille. 2 jäsenvideoa kuukaudessa ja 2 jäsenliveä kuukaudessa. Kannattaa liittyä. Jos extra contentti kiinnostaa. Hakki. Kiinnostaako takki extra pistejä laittaa tähän näin? Ei kiinnostanut. 48 sekkaa. Mä oon ihan hapoilla, mutta pidetään nyt... Kato, Luukkonen. Me ollaan Suomi-buddies. Suomi-kavereita. Näin. Ja Luukkonen laittaa tohon. Ja mä pelaan Luukkonen nyt simppeli. Mä heitän vaan lätyn tonne laita. Näin.
Mä otan helpot pois ja Norris. Laittaa Samuelsonille. Mä voisin ottaa, otetaan vaihtovaa tähän. Kyllä tää nyt on pakko riittää Lukkosen 0 peliä. Mut mikä voitto? Hei, mikä voitto? Mikä voitto, chatti? Siis aivan loistava. Sieltä. 3-0. Tää ei ollut kyllä helppo reitti, nimittäin 5 ottelun tappioputki on poikki. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi niinku helvetin hyvin ja meni tosi kovaa eteenpäin. Tosi kovaa eteenpäin. Tää on korkea kuvakulma. Ekin makari. Just näin, just näin. Sano, siellä on hullu jengi. Nyt tulee niin paljon MP:tä, että ei voi kaikki vasta. Hyvä setti, hei. Hyvä setti. Päästiin heti yli 10 tehopisteen. 3+8, 11 pistet, 17 matsia. Sieltä vähän nousee pelaajan kehitystäkin. Mistäs me saatais tuota pelaajaa nyt? Meillä ei taida olla noit... Niin, meillä on vain 1 piirrepiste. Toiminnat. Katsotaan saisinko mä noit... Mun pitäisi saada näitä piirrepisteet enemmän. Mut mulla ei ole energiaa käyttää noihin. Ai saakeli. Ukkoa pitäis kyllä saada paremmaksi. Täällä on nämä piirteet. Mulla on 1 piste, mä en oikein voi. Chatissa on jotkut kysynyt, miksi mä kehitän näitä, mutta ei mulla oo. No, mulla on näköjään 1 tullut. Okei. Mä luistelu. Eiks niin, chatti? Luistelu on Tammenpää. Tai iso Tammenpää, niinku iso heikkous tällä hetkellä. Niin mä luulen, että ketteryys olisi jopa. Ketteryys, joo. Rakettiluistin ketteryys. Me tarvitaan vähän luistelua. Luistelu on niinku vähän semmonen asia, mikä tällä hetkellä puuttuu. Ihan täysin. Luvun keskiarvo on 78, kyllä coachi tykkäsi tosta äskeisestä pelistä. Ja Winnipeg Jets vastas. Joku kysyi Hellebakista MP. Ei vitsi, mä simuloin ton match. Ei oo totta. Vaikea ilta. Tammenpää tuskailee 3-1 tappiossa Winnipegia vastaan. Mä vahingossa menin päivällä eteenpäin. Ja häviö tuli. Oli just Hellebak vastassa ja... NRin paras runkosarjan veska ja playoff ei saa mitään kiinni siinä MP Hellebakista. Ai, olisi ollut kiva pelaa Winnipegia vastaan ja häviö vielä. No ei mitään, mä saan taas toisen piirrepisteen. Saisinko mä heti kehitettyä äijää? Mä käytän itse asiassa enemmän nyt, otetaan suoraan tästä näin. Joo, toi on paha, kun simuloi liikaa. Tossa pitäisi tulla joku varoitus, että oot simuloimassa peli yli. No mut ei mitään. Tästä näin. Calgary sit vasta seuraavaksi me saadaan vähän lisää. Tarkkala. Mä kehitän suoraan vaan luistelu. Sitten oikeasti me saadaan tuo luistelu kuntoon, niin sit ollaan vahvoilla. Mä otan kiihtyvyyttä tohon noin. Vähän ketterystä kiihtyvyyttä. Warner Vegas-paita tulee jo. En oo maistanut kiekkoa Espoo uutta olutta. Noniin! Calgary vastassa. 1-1. Bean ja Alex Tuch. 3. erää 1-1. Tiukka matsi. Nyt jatketaan samaa, mihin jäätiin viime pelissä. Harmi, että me ei Winnipegia vastaan päästä kaukaloon, mutta. Ei anneta se nyt häiritä menoa. Samaa vaan. Jordan vai Lebro? Lebro. Kuka voittaa pistepörssi NHL:ssä vai liigassa? Loistava kysymys. NHL-pistepörssi voittaa... I'm loving it. McDavidilla on ollut vähän hiljainen. Kutcherovi. Hyvä. Liigan voittaa se Tapparasta se Blyfieldi. Tanskalainen kaveri nyt takis. Vitsi. Oli muuten hyvän näköinen tuolla takiksella. Mä jään tänne syvään nyt. Just näin. Mä jään tähän maaliin eteen. Jes. Mä otan nyt tämmöstä hyökkääjän roolia tästä. Tietenkin pitää omastakin päästä huolta, mutta... Äsken me tehtiin tosi hyvin meidän nousu. Ei tullut liikaa mitään tyhmiä nousui. Hyvä. Ja kato, täällä Take Thompson paikka. Paikkaus kyllä Buffalos pystyy... Tai pelaa parhaimmillaan ihan hyvin. Nyt ei mitään jalkaa. Meidän pitäisi kiekko vaan pois alueelta. Kunhan tähän nyt ei menetä. Just näin. Ja tukki. Vee vaan ohi. Jes, mä otan vaihon tähän. Oli nyt vähän hiljainen eikä vaihto. Katsotaan mitä tukki keksii. Tulisiko syöttöpiste? Poveri. Siitkö olisi painanut. Vieläkin olisi syöttöpiste itse asiassa askissa. Tukki. No nyt menetti. Noniin. Hyökkäyspä aloitus. Mitäs mä keksin numero 69? Laittaisiko viivaa ja ohjuri taas? Tai sit mä lähden nostaa niinku Bobby Orri. Mä lähden nostaa niinku Bobby Orri tosta keskeltä. Miten sai kiinni Wolfi?
No joo, mäkin hakkaisin kyllä Tammenpää. Siis... Lähes erottissävytteinen torjunta. Kattokaa miten mä nousen tästä. Hyvä replay muuten tuolta kyltin takaa. Miten se ottaa maskin takaa tuolta yläkulmasta? Älä viitti. Tuntuu, että niin hyvin kyllä pelastan tilanteen, mutta ei tällä kertaa mennyt. Mut hei. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Seuraava menee. Nyt aloitusvoitto, niin meillä on paine päällä. Hävitään se. Vaali. Nyt mä otan vähän riskiä, koska meillä on tää paine tulossa päällä. Tohon noin. Ja one timer. Siellä oli. Hyvä passi, mutta ei laita. McLeodi oli toi 69. Parek. Päälle vaan. Vitsi, mä olen hidas. Ei voi olla näin hidasta. Ei tää voi olla näin vaikeet. Keskellä. Mä aika hyvin tästä tulossa. Olisiko tohon noin? Olisiko toho? Nyt toho. McLeod. Älä nyt vedä sieltä, kun mä oon tässä keskellä. Mutta ei mitään. Loistava vaihto taas. Täytyy sanoa, että olisi kyllä pitänyt tehdä maali tuohon vaihtoon. Mutta ei uponnut. Onko sulla nyt jotain haasteet vai onko vaki kokoonpanossa? Mulla on kakkosparin nousu. 5 peliä. Tai Coltsi sanoi kyllä, että ykkösketjuun nousu. Ykkösparin nousu. Tässä 5-4 pelin päästä, jos mä saan kaikki tavoitteet saavutettua, mut jengi sanoi, että se oli glitchi, mä en tiedä. Säri. Greenway. Ei mitään. Mulla on takis. Juu, mulla on takis. Eteen! Hyvä Luukkonen. UPL. Okei, nyt varovaisesti noitten pyyntöjen kanssa, etteikö hassusti. Mä heitän haalille. Haal on ollut kyllä huono tosi koko kauden. Kato, se menettää aina tohon. Tää Greenway on kanssa. Tää on tässä kolmosparissa. Seppo! Kamaa Eki playoffit kutsuu. Just näin. Buffalo playoffit. Chatti. Joo vai ei? Buffalo menee playoffeihin tänä vuonna. Nimenomaan mun Bia Prossa. Tuleeks Bedi hyppymä? Laidasta. Aika hyvä. Mä heitän siihen. Mikä passia, Wolfi. Nyt on ollut hyvä peli. Ei olla kyllä tosi minimaalisti ollaan tehty virheitä tähän näin. Ollaan oltu vaarallisia. Heltsu, iso kiitos 2 eurosta. 49 sentistä. Come on! Joukko aivan liekeissä. Ei. Joo. Utopistinen ajatus. Jää ulos parilla pisteellä. Ei voi mitään. Siis miten voi olla noin negatiivista, kun Buffalo painaa täällä hanaa? Hyvä jätkät. On se. Ja koronato. Nyt mä iskän. Nyt mä oon ihan haipeis tällä. Pikku niitti siihen ja lisää tulee. Nyt Lafertti keskellä. Tohon noin. Rystyllä. Mitä ihmet. Mikä chippi Ronaldo? Oisko takis? Eikö nyt otetaan peli haltu. Jes. Mä menen kato keskelle lätty. Mikä syöttöjä, Wolfi. Nyt on hei ihan. Nyt on kauden paras peli ollut tänään. Nyt sekö ei All-Stari tässä Bia Pros. Joo, All-Star olisi kyllä superhauska. Pakko sanoa, että uutena Hifki-fanilla olisi voinut paremman kauden valita. Kävin kattoo Kiekko-Espoon matsia, oli kyllä hyvä tunnelma. Joo, tunnelma oli hyvä, mutta matsi oli kyllä tosi huono. Täytyy sanoa. Ja hei, pakko vähän promo, jos te ette kattonut. Me pidettiin pregame live siis Oskarin kanssa Kiekko-Espoon markkinoinnista. Esitteli mulle ennen peliä livessä. Siis päästiin Kiekko-Espoon koppiin ennen matsiin, nähtiin pelaajien lämmittelyyn, nähtiin koko halli. Siis jos et oo kattonut sitä videoa tai liveä, niin suosittelen kyllä kovasti, jos yhtään kiinnostaa tämmönen liiga behind the scenes match. On kyllä ihan sairas irli live. Niin on sairaat Tammenpään niititkin. Ja lisää. Nyt pystytään tosi hyvin niinku ole vaarallisia puolustuspäähän ja käyttää niinku tilaa tänne hyökkäyspäähän kanssa. Mut nyt pitää olla varovainen näissä. Just näin. Mut ei kostaudu tällä hetkellä. Tää ei haittaa jos hyökkää, jos se ei kostaudu. 10 jäljellä. Nyt tarvitaan vaihto, koska mä ihan... Ei, nyt ei voi vaihtaa. Pitää ottaa takas. Jes, mä otan tästä näin. Nyt pitää saada purkualueelta ja vaihto. Siellä on muuten oikealla. Joo. Löydetään sukkerin lapa. Loistava. Ja Thompsonille siihen. Nyt oli hyvä. Tage. Ei. Mut Hifkillä on liikaa loukkeja. Jokainen liigajenki, jos olisi niin paljon budjettia penkillä, niin olisi. Kyllä Ekin johdolla Buffalo menee playoffeihin. Just näin. Pitää uskoa. 8 minutes. Baali. Hyvä on. Ja pikku niin. Samoissa. Sukker. Pak. Tuleeko sieltä väkisin? Ei tuu. Pare. Sari. 5. Mulla on keskusta. Ei tuu. Noin. Mulla on vieläkin syväkin. Ja nyt mä isken tohon. Jäikö toi keskusta vähän? Mä blokkaan. Hyvä Lukkonen. Hyvä UPL. Ei.
Okei, nyt mä... Eikö tohon vaan? Kyllä se saa. Nois pitää olla tosi varovainen oikeesti noissa heitoissa. Nyt tohon Takelle. Take... Mitä Take ei nousi? No okei. Take jää paikkaan. Kato, Take tietää jo meiningit. Mikä passia sukkerei laita. Mutta oli hyvä. Hyvin nostettiin tässä messiin. Sorry. Mulla on kiinni tää midi. Smitti. Samuelsa. Mä lähden uudestaan. Se Take jää paikkaan mua ihan koko aika. Oho. Mä en edes halunnut mennä vaihtoon, okei. Huonoja vaihtoja. No en mä halunnut mennä edes siitä. Mä olin liian lähellä. Mitkä fiilikset Marren rostoksen jälkeen? Noniin. Queen. Maria. Kyllä mulla on fiilis, että tässä on vielä tehopiste tulos tässä lopussa. Maalijohto 5 minuuttia jäljellä. Luuletko, että Ilves nousee vielä alun jälkeen? Nousee. Mä oon keskiviikko menossa Tampereelle kattoo Ilves Espoon matsi. Tulkaa moikkaa, saatte paikalla. Nehän on nyt jo pelannut paremmin. Eikö niillä ole vikaan 6-4 voittoa? Jano. Ja sitten. Benson. Queen. Coronato. Mulla on keskeistä. Ja nyt pitää ottaa vähän. Pitää luottaa. Jos mä olisin Veskari, mä haluaisin just ton vedon tosta kaukaa. Ei voi, kunhan jätkää tohon niinku lähellä maaliin, niin kunhan se pysyy kiinni. Ei, kaikki riparit on kiinni, poikkarit on kiinni. Nyt ei coachi kyllä antanut pitkään aikaa paljon. Ja coachi! Okei, no me voitettiin tää matsi, että sille ihan hyvä juttu. Mutta vikat 4,5 minuuttia mä olin penkillä. Mä sain todella huonosti nyt jääaikaa. Todella huonosti. Hei! Jos muuten katsotaan, on toi nouse ykköspari. Se tossa lukee nouse ykköspari. Voiks toi olla muka bugi? Voiks nostaa suoraan 3-1? Mulla olisi 3 matsia aikaa. Nää pelataan tässä livessä. Mun pitää saada vielä 1 piste ja 9 vetoa maaliin kohti. Ja kuntopisteet on nytkin jo yli 65. Eli meidän pitää nyt vaan pelaa, miten me ollaan pelattu. Varsinkin 2 viime peliä on tosi hyviä. Ja sitten... sit vaan oikeasti. Nyt pitää ruveta vetämään. Me tarvitaan 9 vetoa, me tarvitaan 3 vetoa per matsi. Ja vastassa on Edmonton Oilers, Leon Draisaitl ja Edmonton Oilers. Tasaista työtä, Tammenpää Vaisu 2-1 voitossa. Älä nyt jaksa tällä Vaisulla ja Vaisulla. Voitto on voitto, hei. Coachi anna jää-aikaa, niin minkäs teet? Oli hiton kova se live perjantai, mutta olisi vaatinut Niken kuvaa sitä. Joo, kyllä kuvaaja, samaa mieltä. Kuvaajaa mä en saanut perjantaille. Nikka oli kattoo jokereita, se olisi ollut kyllä vielä parempi. Se on vaikea, kun ei pysty oikein lukemaan chattia kuvaa. Ja mä katsoin jälkikäteen, että se meni jonkun verran juttuja ohi mulla. Mut nyt ottelu ennen kohtaa me päin johtaa Sabres, kun vastassa on Edmonton Oilers. Tää on iso matsi, yksi niinku mielenkiintoisempia matseja tällä kaudella tällä hetkellä. Ja me tosiaan halutaan se paikka sieltä ykkösketjusta. Ja Thompson ja Tukki. Mutta Edmonton, McDavid ja Hyman. Edmonton on hyvä IRaskin näissä comebackeissa, niin pitää olla hereillä. 2-2. Tiukka matsi tääkin. Mutta jatketaan siitä, mitä me ollaan pelattu. Jos me pelataan niin kuin viimeiset 2 peliä, niin tää on voitto tää peli. Muukin jengi pelannut hyvin, se on tärkeä. Rahantuloa ei voi estää! Seppo! Moro Eki, mikä buuji, aurinkolasit silmillä hymiö. Mikä buugi, hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Kyllä hullu, kiitos paljon 2 eurosta. 49 sentistä. Hyvä buugi. Mitäs siellä? Voitosta voitto ollaan menty tässä livessä. Silloin kun ite ollaan pelaamassa. Taas mä olin nousemassa sieltä. Arvidsson. Ota sä alakerran kautta. No, olisiko Jukka Jalosen hidas lähtö? Mennään täältä oman maalin takaa. Olisiko Bobby Jorri? Ura eka coast to coasti. Ei jumala. Se jää lyhyen. Coachi, joo. Luuleeko, että sä oot joku Bobby Orri? Sukker. Tohon noin. Ei vitsi, kun olisi lämäri lähtenyt ja nyt on Connor McDavid irti. Noniin, ihan väärä Aika ylimielinen haku Connor McDavidilta. Jalkojen välistä. On ylimielinen! Saukkosen kanssa olisi tarinoita kyllä kiva kuunnella enemmänkin siinä livessä. En tiedä jäätykö äijä siinä kun pääsi legendan kanssa puhuu. Kyllä
En mä ollut varautunut siihen, mulla ei ollut Saukkosen kysymyksiä. Ei ollut mitään kysymyksiä. Kieltävät vähän. Alright. Onko Buffalo pelas jatkopeleihin? Bia Bros joo, IRL se. Me käytiin tää liikesysteemi läpi tuossa aiemmin. No niin, nyt oli huono eka vaihto. Vähän, me ollaan pelattu pari peliä nyt ihan hyvin, niin sit lähtenyt heti vähän niinku. Lähti heti vähän keuliin. Ja nyt otetaan vähän iisimmin. Mut kyllä me nyt tila käytetään hyväkseen, kun se on täältä laidasta. Näin. Ja takis. Mikä passi? Siis mikä syöttö ja Josh Doan. Onko tulokas jopa? Nuori äijä joka tapauksessa. Kiekko on maalissa. No onpa vaikea peli. Pate! Josh Doan. Hyvä haku sieltä. Ja näkyyks jopa hei? +1 kiihtyvyyteen ja ketteryyteen. Päästäisikö me tuolta laidasta ilman niitä apuja niin tolleen läpi? Ja hyvä passi takatolpalle. Loistava syöttö. Loistava viimeistely. 0+1 ja Buffalo maali johos. Näin sitä pitääkin. Ekholm. Arvidsson. Hyman. Bouchard. McDavid. Ja McDavid. Vitsi mä halusin käydä vetää sen. Downey. Kävisikö Downey vetää toisen? Downeylla on kuuma lapa nyt. Niin on mullakin. Niin on mullakin. Miten Arvidsson saa tosta kiekon pois? Lafertti. Ei pitäis kyllä Arvidssonilla voima riittää Tammempaa. Ja Downey! Meistä tulee tutkapari ton Downin kanssa. Kato kun se yritti löytää mua taas. Sinne päälle vaan. Kuka menee? McDavid. Hyman. Laittaa Noni. Ja sit mennään. Laidasta. Just näin. Mä otan tähän vähän backscatea. Mä menen vanha-aikaisella nyt. Yllätetäänkö? Samuelson. Ampuu. Forsberg torjuu. Nyt mä otan alas, etteikä huonosti. Mun pitäis mennä vaihtoon, mut pitää nyt puolustaa tää aika. Hyman. McDavidillä. Hereillä nyt! Hereillä nyt! Herra, toi on vaarallinen kaveri. Sieltä tulee koko ajan jotain ihan ihme movie. Ekholmi. Ja McDavid. Mikä torjunta Luukkoselta. Herra jestas. Lähes erottissävytteinen torjunta. Mikä koppi. Ja mä tuun McDavidiin. Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. 75 overall. Kuka voittaa Calderi IRL:ssä? En kyllä saa sanoa. Kukas Calderi voittaa? En oo tulokkaita oikein nyt seurannut tällä kaudella. Eikö Schaefferi ollut hyvä? Sen mä sanoisin varmaan sit. Stetcher. Kulak. Eberson. Laita. Tammu. Sinne sukkerille. Sukker. Päälle vaan. Pidetään paine. 60 minuutin paine. Juhani Tammisen pelikirja. Kyllä te tiedätte. Thompson. Hyvän näköinen take. Ja siihen Bastianille ja Bastian! Istu alas! Nyt ei laittaa soundiefektejä, kun pitää mennä maalille. Ja pöksyistä. Yritin väkisin puskea siitä etusesta. Se oli kato vähän yli se veskari siinä, mutta... Oi että. Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Aika kiva niin. No joo, Demidov, totta. No joo, kyllä joo. On. Makarilla on Tammenpää paita jostain päällä. Se on just näin. Ja viiva. Norris. Oisko lämäri? Lämäri feikki. Ei, nyt haettiin riskillä. Onneksi Samuelson on paikka. Se on tottunut tohon. Se on paikannut mun virheet vähän niin koko kauden ajoittaa. Ei tästä tohon lätty. Noni ja McDavidin lapa. Hyvä passi laitettiin johtomaaliin, mutta nyt on taas vähän huonoa tekemistä. Ei mitään. McDavid. Ja joo, kisutellaan vähän siitä. Kyllä mäkin osaan McDavid kisutella. Vaikka mä oonkin iso. Iso ja lihava, kovanaava pakki. Mutta ollaan käyty saliin. Vähän juoksuvaa tuolla viime aikoina. Ruvennut tulee vähän jalkaa. Mitä veikkaat, kuinka ylös TPS pääsee, kun Mäkiniemi takas? Vaikea sanoa. Siis Tepsisi 7-8 mun mielestä tulee olla rukoseksi. Arvidsson. Ottaa Hyman. Ei. En mä voi ajaa ohi tosta. Ja McDavid. Nyt on kyllä käynyt jo vähän tuurikin, että ei oo mun aikana mennyt kiekkoon omiin, kun mä oon ollut kentällä. Pari ihan katastrofaalisesti. Tää on ollut huonoin peli tähän asti, vaikka se yksi syöttöpiste tulikin. Nyt mä ajan vaan tohon. Ajetaan väkisin siihen.
Oliko se minä, kuka teki vai kuka se teki? Taylor Hall, 9. maali tällä kaudella. Mut ihan varmasti sain syöttöpisteen. Mä nimittäin aika nätisti ajan tästä keskeltä, voitan irtokiekon laidasta, ajan tohon. Ja Taylor Hall laittaa väkisen riparit sisään. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Forsberg kyllä aika helposti avasi ton etusen. Mut saanko mä syötön tohon? Mä jotenkin ärsytti, kun mä en mukaan niinku nähnyt sitä. Onkin 4 pistettä. Kato, mä katoin ihan nopeasti, kyllä mä sen verran. No 0+2, 0+2, 10 minuutin jääajalle. Koutsi, laita mut vaan sinne ykköspariin. Nyt on ilotulitteita. Mä sanoin. Streamin title on Tammenpää ja Buffalon kausi kääntyy. Ja niinhän se kääntyykin. Voitosta voittoon mennään ja pisteillä ollaan jatkuvasti. Tage Thompson. Kun mut laitetaan ykköspariin Dalinin kanssa ja me päästään tohon noin Tage ja Tukin kanssa koko ajan kentälle. Haiman. Mulla on vaan McDavid. Hyvä! Siis Luukkonen on ollut ihan käsittämätön tässä jaksossa. Viime jaksossa ei saanut mitään kiinni, mutta nyt on ollut kyllä UPL show. McDavidillä nimittäin aika monta maalipaikkaa. On vaikea vielä pysyä tommosen niinku superstaran perässä. NHL on paras pelaaja. Paitsi, mä sanoin kyllä, että media tulee Tammenpään ekan kauden jälkeen sanoa, että tässä on NHL paras pelaaja. On ainakin viihdyttävi. Mitä? Tuomari! Kuka täällä oikein pelleilee? Mitä toi on jäähy? Mistä täällä on erotuomaritarkkailija? Siis mistä täällä on erotuomari? Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Siis aivan käsittämätön tuomio nyt tuomarilta. Täältä tullaan laittaa. Ei siis Karalahti selittää tän tilanteen kyllä. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että Niin. Mä puhuin ton mä vastasin tohon liigakyssäriin jo aiemmin livestä. En vastaa uudestaan. Perry. Laittaa Jan Markille. Aika kiva haku. Ja sitten. Anää vaan. Tuohon noin. Laidasta. Kivan näköisesti. Ja tulee sinne, mut Forsberg ei laita. Tai Forsberg torjuu siis. Kapanen. Ei pääse. Hyvä. Ollut kyllä hyvä, että tässä, vaikka mä oon pelannut tosi agrellia ja yhtään maali mennyt omiinkaan. Et totta kai Luukkonen on pelannut hyvin, mutta se on silti hyvä. Kapanen. Joo, mä oon alla. Mulla on kyllä 0 energiaa, tää on aika paha. Onneksi on Kasperi Kapanen ja Kapasen low IQ ratkaisut niinku IRL:ssä. Otetaan tähän näin. Mä otan vaiho. 5 minuuttia kellossa. Tätä on vaikea kyllä sulaa enää. Mitä mun joukkuepeli on C+? Mistä tää johtuu? Ai siitä, siis coach siitä taklauksesta vai? Kolme minuuttia. MP Mexico GPstä farssi. Siis. Mä vastaan nyt vielä yhden jutun näihin formuloihin. Siis se, että Hamilton oli ainoa, joka sai penaltia siinä kisassa, oli aivan katastrofi. Verstappen ja Leku oikoo, mitä sattuu. Varsinkin Verstappen koko kisa ja ei yhtään mitään. Mut joo, ei lähdetä siihen. Pukki! Mitä ei laittanut? Hyvän näköinen. Oisko mä saisin ehkä. Mä säästän nyt energiaa. Jos mä saisin oltua täällä kentällä. Onhan tää nyt voitettu peli jo, mutta jos mä saisin oltua siihen vikan minuuttia asti, 1,5 minuuttia asti kentällä. Edmont ottaa veskarin pois, niin mä saisin farmattua sieltä kyllä pisteen vielä. Mä mietin mun Norris-kisaa. Siis se on oikeesti. Mä tuun vetää se yli piste per peli tällä kaudella. Sitten mä tuun johtaa liigaa taklauksissa. Meillä on hyvä chanssi siellä Norrikseen. Buffalo saadaan playoffeihin tulokkaana. Niin kelle muulle se voi siinä vaiheessa antaa? Totta kai nyt vedettiin vähän mutkia suoraksi. On pitkä kausi jäljellä ja mitään noista asioista mitä mä tehty, mitä mä sanoin. Mutta mä luotan itse siihen. Ja Tukki! No sais vetää kyllä! Okei. Näittekö? Tukki vaan käveli keskelle ja sitten ei tehnyt mitään. Peri. Ei tuu Peri. Päärynä. Kari Päärynä. Taylor Hall. Aika nätisti. Ja Tukki. Pikku diving play, mut Forsberg pitää. Nyt mut otetaan kyllä pois. Jep, Heltsu. Niinpä.
Formulat herättää musta kyllä tunteita. Mitä kauhean moni muu juttu tee. Okei, minuutti 30. Oisko Noin. Toronto playoff-matsit ja formula. Siinä on 2 tunteet herättäviä asiaa mulle, mutta nyt tuli iso voitto. Espoon playoff-matsit on kyllä kans viime vuoden perusteella. Loistavaa hei. 3 peliä ollaan pelattu ja 3 peliä voitettu. Ja pisteitä on tullut joka matsi. Mitä meillä on tässä? Onko meillä 1+4 vai 5 tähän jaksoon? Tosi jees. Eli meillä on 2 peliä aikaa, kuntopisteet nyt pidetään yli 6-5, mutta vetää pitää. Meidän pitää edelleen saada noita laukauksia. Me tarvitaan 7 vetoa maaliin kohti, niin sit me saatais nämä haasteet tehtyä ja päästyä siihen ykköspariin. Missä tapasit Oonan? Tinderissä. Tinderissä. Itse asiassa voitin E-liigan silloin. Sitten mä katsoin, että oli Tinderissä tullut matchi. Meni siipiveikkoja syömään ja sitten rupesin juttelemaan Oonan kanssa. Oona sanoi, että se ei ole ikinä käynyt siipiveikoja siellä. Mä olin ihan, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Siitä on hyvä jatkaa siitä, että mennään siiville sitten. Emme kyllä menty, mutta kuitenkin siitä se lähti. Tuliko silloin meme, kun oltiin vege-ravintolassa ekoilla treffeillä. Sitten mä oon kertonut Oonan nimeä pari vuotta, niin se oli vege-muija hetken. Alright. Noni, hei, Vancouver vastasi seuraavaksi 19 ja 11 rekordi. Eli aika kova jengi vastasi. Meillä on nyt 15-15. Jos me käydään kattoo vielä ennen tätä Vancouver-peliä, niin vähän näitä tilastoja. Että onks täällä... Missä vaiheessa nyt me ollaan tässä sarjataulukossa Buffalon kanssa? Rasmus Dahlin muuten johtaa joukkuet pisteissä. Mielenkiintoista. Glory Hunter Oona. Ei kuulemma ollut kattonut. Who knows. Tuota. Joo, eli Detroit on viimeisellä playoff siellä 32 pistettä. Me ollaan 2 pistettä Detroitista, ei mitään. Me ollaan ihan huntis. Kausi on vielä nuori, 30 peliä vasta pelattu 82. Pitää vaan toivoa, että ei tule niitä loukkaantumisia. Kato nyt, Dahlin painaa 26 pistettä. Mä kyllä sytyn tälle. Mulla on se 13 pistettä ja mä oon plus-miinuksessa plussalla. On jopa joukkueen 4. paras plus-miinus. Coachi, eikö tää nyt meinaa sitä, että sinne jäälle pitäisi päästä enemmän? Mulla on 14 minuutin jääaikaa ja mun plus-miinus Samuelissa niin oltiin molemmat siellä top 4. Lempimestisjengi. Ketterä, koska ystäväni Jimi Rönkkänen pelaa siellä. Noniin, hei. Couveriin vastaan, mennäs tonne 3. erään. Näin. Quinn ja Thompson jälleen kerran on johto. Siis mitä on tapahtunut tälle Buffalolle? Oikeesti. Viime jaksossa, siis aivan koko aikaa, kun mentiin pelaamaan, me oltiin 2 maalilla häviöllä, 3 maalilla häviöllä, mutta... On se kumma kuin Verstappen ja Hamiltonin päin ja ei mitään. Tätä mä oon ihmetellyt 5 vuotta. Yes. Sama jatkuu. Jos me 19 voiton Vancouver niin kun näin vakuuttavasti pystytään voittamaan, niin olisi kyllä kova merkki. Mut nyt pitää muistaa se veto. Nyt lauotaan. Coach haluaa nähdä vetoi. Eli nyt loppuu neppailu ja nyt laitetaan... Mikä toi hyyssi? Tulee ihan käsittämättömällä mut Luukkonen. Siis... Luukkonen kyllä pelaa itselleen hyvästi. Nyt Take, jättä. Näin. Ja nyt mä ammu. Testata. Lähtipä jotenkin huono veto. Oli hyvän näköinen tontti, mutta ei vaan. Mulla on keskustakin, just näin. Okei, nyt pitää ottaa nopea vaihto. Kuitenkin sen verran hapoilla. Mä oon keskustan kautta. Voi käyttää mun kautta. Älä Samuel sun laita. Onko Mikael Granlund Vancouverissa? Oho. Siellä on tehty muuten trade. Anaheim treidannut perhana Granlundin Vancouveriin. Mielenkiintoinen haku. Yksi kuukausi. Maksaa 500 €. Iso kiitos jäsenyydestä. Mä katon ihan kohta. Iso blokki siihen. Noin, ja nyt otetaan vaihto. Williams C, kiitos paljon ykkösketjuun liittymisestä. Come on! Let's go. Ootko jahtaamassa Calder Trophyn voitto? Joo, kyllä mulla on Calderi. Calderi on silmissä, ehdottomasti. Norris on silmissä, varsinkin.
Mä vastasin tuon liigakyssäriin jo, niin tää on sen verran lyhyt live, niin mä en vastaa uudestaan. Hei, 3... Vancouver taso kavens 2-1, okei. No, ei se mitään. Lisää coachi muovaa kentälle, niin ei tapahdu tämmösiä vahinkoja. Ja Kane. Evander Kanekin Vancouverissa. Nyt on kyllä jännä nippu Vancouverin. Jyssi. Hieno. Oisko? Mä laitan Samuelsonille. Meidän pitäisi saada peliä nyt sinne syvää ja pakeille viivaa, niin mä saan niitä kuteja. Ei mulla tässä pelissä, mulla oli se yksi tontti tohon noin, mutta me ollaan nyt aika paljon oltu täällä puolustuspäässä. Mulla on keskusta kiinni. Evander Kane. Ei tuu. Joo, toi on ihan mun. Loistava puolustus. Ja me voitetaan nää kulmakamppailut. Sitten Haalille. Ja mä lähden nostaa ite. Nyt olisi muuten keskellä, jos löytäis Samuelissa. Ei se kyllä löydä. No. Pääseekö mä laidasta? En mä kyllä välttämättä. Joo, kyllä Evander Kane saa tohon noin. Vai saako, kun jättiläinen tulee? Laitas Vesso tähän. Mä yritän nyt farmaa yhden vedon. Vitsi, kun mä en pääse tonne. Mä oon ihan hapoilla. Mun on kyllä pakko syöttää nyt. Ei, kyllä mä pääsen vedolle. Vedolle ja vaihto. Näin. Me saadaan tästä mylly. Katon nyt. Se oli hyvä veto. Se oli muuten loistava veto. Harmi, kun Take vaan menetti tohon noin. Alright. Rönkköset oli juttu Ilta-Sanomissa. Rönkkönen liigaseismo. Mites Maselli on pärjännyt Toronto-fanina sun mielestä? Ihan, mä antaisin sille tyydyttävän. Siihen nähden, mitä sille maksetaan ja mitä siltä odotetaan, niin semmonen tyydyttävä. Ehkä mulla on odotukset isompaa mitä se on pelannut. Mutta on ollut väläytyksiä. Mut kausi on vielä nuori. Se on nyt hyvin niinku saanut paikkansa siitä Tavareksen rinnalta tässä viime matseissa. Masellia voi pelaa itselle olympiapaikan, jossa pelaa hyvin siellä Torontossa. Mitä chatti? Nopea kysymys. Maselli olympialaisiin, yes or no? Ottaisitteko jengi? Joshua. Hieno niitti, kamo. Ja sukkeri. Mennään laidasta. Pikku kääntö tohon. Nyt on sukker! Mikä passi, oli jokin loistava seivi. Tää vähän, noiskin pitäis varmaan hakea sitä vetoa, kun meidän pitää saada niitä vetoja, jos me halutaan sinne ykköspariin. Me ei voida nyt antaa tätä. Hei! Kuka veti? Sori, nyt mä lähden suojelemaan, mä tarvin nyt kuteen. Muuten mä lähtisin 100/100 tappele. O'Connor laittaa syvää. Joo, meidän pitäis mennä nyt on liian pitkää vaihtoa koko aika jotenkin. Mennään keskustan kautta, Samuelsonin kautta vaan. Lähdetään katsoa, kun Samuelson nostaa ja McLeodille. Saataisiko syöttöpiste? Aika hyvän näköinen hyökkäys. Katsotaan loppuun. Samuelson siellä. Demko torjuu. Jes. Okei, jengi haluu Maselli olympiajengiin. Mielenkiintoista. Mun mielestä mahtuu kolmosketjuun ihan hyvin. Niin. Ja kyllä, se on varmaan se Patrick Laineen tontti, mihin vois mennä. Mutta me puhuttiin tästä viimeksi. Mun mielestä Leijonat tarvii kyllä Pateenkin. Paitsi se on nyt taas sivussa, että niin. Mut Leijonille ei oo raitin kuteja. Ei oikeesti oo. Raitin kuteja ei oo. Ylivoima. Nyt coachi please laita mut pommittaa tonne. Mä lupaan sulle coachi maali, jos sä laitat mut sinne. Ei se anna mulle. Coachi hei. Kun sä saat potkut. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Mä oon yli piste per peli tahtiin vääntänyt viime pelit ja coach ei silti laita mua ihme. Joshua laittaa syvä. Tää on ihan meikä. Jes. Mies seinille. Missä se kiekko on? Nyt on muuten hyvin paikkaus pelaa. Mä lähden tosta jalan kautta. Joo, ei oo, okei. Noniin, jes. Mihin mun kädet meni? Ja Myers. Saisko riisto siitä? Yritin yllättää Demkon räpylälle, mut aika kiva koppi. Mä mietin, olisiko toi sama coach oli muuten Vancouverilla viime vuonnakin. Ois voinut pöksytkin yrittää. Hulju jengi. Is it time? Eikin Tammenpää ois raitti. No oisko, siis kuvitelkaa nyt kun tämmösen kovanaama kiekollisen Tammenpää sais tonne Leijonien olympiajengiin, niin kyllähän tämmöstä nyt tarvis. Pakisto on ohut. Thompson. Vitsi kun Biaprohu NRissä sais olympialaiset ja kaikki MM-skapet ja kaikki. Niinku kesken näitten NHL-kausia. Se olisi ihan supernätti. Noniin, sit mennään. Mä laitan lätyn keskellä. Ei.
Kutia vaan. Joo, nyt lähdetään vetää. Loppuu tää neppailu ja me laitetaan kiekkoon luukulle. Saadaan ne veto. Saadaan ne coachin haluamat vedot saavutettu. Coachin mielestä mä neppailen liikaa. Luuleeko, että sä oot joku Bobby Orri? Luulen, coach. Mä mietin vähän aikaa, että mä sanoin, että hetkinen, että sulla on varaluistimet, niin sä et voi pelata. Ja miksei sulla ole sit varaluistimia, millä voi pelata? Mä just vaihoin coachin on luistimet. Four minutes remaining. Luger. Gavrikov. Otetaanko mä otan laidankin? Ai. Ei saa tasoitus tulla nyt. Miten toi kiekko pumppasi tosta? Yes, ja sit mennään. Mä menen laidan kautta nyt. Mä luotan Downi. Hieno on. Hyvä hyökkäys. Ja mä vedän vaan. Aika kiva veto muuten. Ja ripari sisään. Ja rystyllä. Nyt on hyvän näköistä. Pommitetaan koko aika tuota Demkoa. Meillä on 37 laukausta jo. Me voitetaan aloitus, niin on paine muuten päällä. Niin on, Pate on aina ollut hyvä Suomen paita päällä. Se on totta. Se oli Four Nations hyvä. Mutta se on vaikea, jos se suoraan loukista joutuu olympialaisiin menee. En usko, että sitä otetaan silloin. Riippuen milloin se tulee takaisin. Ai nyt on muuten miten toi Ehlers? Mitä Ehlerskin tekee Vancouverissa? No niin. Siis kuka siellä on Vancouverin GM-nä? Mitä kauppoja? Siellä on koko jengi mennyt uusiksi. Nyt tuossa näkyy sen mun nopeuden puute ja mä sijoituin vähän huonosti. Ehlers pääsi yllättää sieltä laidasta nyt. Ja Vancouver 0-2 nousee 2-2 viimeisessä erässä. Tää on voitettava tää peli nyt. Debrus ei tuu Mikke Krallut sieltä. Sukker. Oi. Mä olisinkin kyllä tässä. Tukki mihin sä mä menen kyllä päälle. Joo, nyt mä oon kuitenkin täällä. Siellä on hyvä paikkaus. Ja sieltä! Ja ripari! Ai vitsi. Tukki. Viiva vaan. Annetaanko kuti? Eikö mä menen Bobby Orrina täältä laidasta. Just näin. Bobby Orrina tohon keskelle. Pikku jalkojen välistä käyttä. Ja Samuelssonin. On kaunista. Laita takas. Jalan kautta itelle. Oi! Ja rystykäämme Oi! Non! Huhhuh! Tuokaa se Norris tänne. Käsittämätön kaappi. Luuleeko, että sä oot joku Bobby Orri? Jalan kautta itselleen noustaa kämmenrystyjä. Siis... Oh my god. Siitä vielä pullo lentää. Se oli ura hieno maali. Ja mihin paikka? Saatiin joukkueen johto. Oot sä tyytyväinen, coach? Oot sä tyytyväinen? Kauden 4. Pettersson. Myers. Debrus. Ja lisää. Thompson. Tai keskustan kautta. Otetaanko tonne? Laita! Samuelsson. Käytä vaan hyväkseen. Samuelsson laidasta. Olis voinut syöttää. Ei löydä. Pettersson. Myers. Ei voi tulla nyt. Ei voi tulla Myers. Hyvä Luukkanen. Nyt mä en pyydä sitä syöttöä. Okei, nyt coach ottaa mut penkille. Pitää toivoa, että muut ketjut hoitaa tätä. Nyt pitää hoitaa he. Huono ketjupuolustus. Älä nyt coachi. Näitä tulee maali äsken. Ja 50 sekuntia jälleen. Nyt mennään kovaa paikka. Nyt fokus siihen puolustamiseen. Hakki. Keskelle. No heittäytymisvetoja tulee ihan sikana jotenkin viime aikoina. 42 sekuntia. Meillä on 45 vetoa, Vancouverilla 24. Me ansaitaan tää peli. Tajuukset, niillä on perhe. Välillä pitää näyttää vähän. Otas Hopso, viiva. Joo, nyt vedetään simppeliä vaan. Kunhan ei menetä sitä viivas. Jep. Laitetaan tonne syvää. Ehlers. Vitsi kun toi on nopea. Ei, mulla ei oo keskus. Just sain mailalla pelastettu. Herran jestas mikä pelastus. Tukki. Nyt meinas käydä katastrofi. Tyhjä maali odottaa. Tärkeä aloitus Thompson nyt. Vedetäänkö omista maalia? Samoissa. Laita tänne. Tää on ihan auki. Noniin, pelataan vähän aikaa. Kuka menee laidasta? Hukki. Tulee sinne. Ei vitsi kun siellä on äijää kuin mitäkin. Pyys. Sytil. Debrusk. Hyvä blokki. Loistava blokki. Ei pääse. Ei pitää saada pois toi kiekko. 7 sekuntia. Tää kestetään. Ehkä vähän varmemmin olisi voinut pelaa äsken. Ainakin mä sain kiekon pois alueelta.
7 sekkaa. Mä isken suoraan tuohon Hyyssiin. Jos tulee aloitusvoitto, jos Mikke voittaa tuon aloituksen, niin Hyyss ei saa saada kiekko. Noin, mä olin valmis iskeä tohon. Hyvä Luukkonen. Kamo, ja mä syön sen kiekon. Mä syön sen kiekon tänne. Näin. Mikä voitto? Nyt oli tärkeä. Ja kaikki on saavutettu. Nyt meidän pitää pelaa vaan hyvä viimeinen matsi tähän jaksoon. Pitää katsoa, että me saadaan kuntopisteet siis yli hetkinen, anteeksi. Joo, kuntopisteet pitää saada kyllä nyt tonne pitää yli 6-5. Eli aika huono peli pitää pelata, jos se putoisi tosta. Vähän jännittää, saako Hifki yhtään vierasmaalia tässä kuussa. Joo, se on kyllä ihan sairasta. Jyppi on ollut hullu tällä kaudella. Näin. 21 peliä, 14 pistettä. Näyttää paljon kivemmalta. Ja tässä jaksossa hei. Philly voitto. Calgary voitto. Edmonton voitto. Ja Vancouver voitto. Isoja päänahkoja. Toi oli harmi toi Winnipeg-matsi, että mä en päässyt siihen pelaamaan. Mut otetaan tästä näin. Vahingossa simuloin sen. Mut nyt on viimeinen jakso Seattleen vastaan. Ja mulla on se tavoite, että mä pääsen ykkösketjuun. Jos mä saan ton tavoitteen suoritettua. Niin katsotaan, onko coachi sanojen mittainen mies. Vai onko tää joku kusetuskeissi? Tammenpää johtaa joukkoja Sabres, kun vastaus on Seattle Kraken. Hei, chatille nyt Viaprosta kysymys. Viime vuonna, kun oli niitä cutsceneja, sä pääsit coachi officeen, oli niitä pelaajahaastatteluja, näitä. Niitä koppikäytävä kyselyitä, oli Bedardin kanssa piknikkejä, oli vaikka mitä, niin missä ne on? Mä kaipaan niitä. Ne on varmaan kaikki otettu pois, mutta mä kaipaan niitä. Mun mielestä ne oli hauskoja. Mä tykkäsin niistä. Saatiin luotua vähän tarinaa tähän. Ei kukaan, onks mä niin yksinäinen pukuhuoneen? Se ei oo Dahlinit tullut, Thompsonit tullut, kukaan ei tullut juttelemaan mun kanssa. Ihan niinku käsitte, mä oon ihan yksi. Ei oo ruukia otettu jengiin mukaan. Coach ei oo tullut sanoa yhtään mitään. Ihan oma onnen nojalla täällä ollaan. Joo, ei oo kyllä niitä enää kauheasti. Ihan turhaa. Niin mä tiedän, että kaikkea tykkää, mutta mä tykkäsin. Mä sytyin niillä. Ne oli hauskaa tarinaa tähän näin. Noniin. Klimper ja Kaapo Kakko. Tage Thompson ja Sukker. Ja. Okei, nyt ollaan kovan paikan edessä. Seattle johtaa 5-2 viimeiseen erään mentäessä. Jos me pystyttäisiin naulaa tää jakson viimeinen matsi tästä vielä voitolla 3 maalin karku niin takaa jo asemasta, niin se kyllä naulaisi aika täydellisen jakson, mikä on ollut tähän asti. Mutta jo keskitytään nyt siihen, että päästään tuohon ykköspariin. Ja sitten katsotaan mitä saadaan tehtyä. Jos me saadaan comeback tehtyä, niin se olisi kyllä ihan sairasta. Näin. Kuka on isoin floppi Torontossa ikinä? Jonathan Bernier. Tietä. Montour. Swartz. Eiku anteeksi, David Clarkson. Vai hommattiinko Clarkson? Eikö se taisi olla vaan joku soppari niillä? Mut siinä 2. Hyvä haku, mitä ei mennyt sisään? Thompson. Ja tukki, nyt tee! Siis mikä tää tukki on? Siis näettekö, toi tukki ei vedä ikinä. Se lähtee aina neppiin. Mäkän. Eberle tulee aika kivan näköisesti, mutta ei tuu loppuun asti. Hei! Noniin! Kattokaa, oli sikamainen temppu. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Jordan Eberle tulee on sikamainen. Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Nyt otetaan Eberlen nimi muisti. Nyt me ei katsota noin. 3,5 minuuttia. Menty erään ja ei saatu YV-aikaa jälleen kerran. Nyt nostetaan. Kato, nyt mä oon hyvin päästy, koko jakson päästy iskeä tohon väliin tosta viivasta. Kakko. Larssonille. Stevenson. 3. Mä oon tässä keskellä. Ja mulla on midi. Näin. Mut nyt mä lähden nyt nostaa koko tän erän tonne hyökkäykseen. Koska me tarvitaan 3 maalia. Niin mä pelaan nyt riskiä. Mä otan pinchejä tähän näin. Just näin. Ja Montour. Kiinni vaan. Stevenson. Älä päästä Samuelson sitä. Just näin. Sit mä isken. Näin. Ja toiseen suuntaan. Lättö sinne downille.
Downi. Laittaa sen Malestinille. Ei löydä mua. Vähän on kiire. Nyt mennään kyllä back and forttiin. Nyt on viihdyttävä jääkiekko-ottelu. Tolvanen. Ei mihinkään. Lafferty. Laita viereen. Laita Downin kautta mä menen vaihtoon. On parempi versio Bab ennen kuin tuli Bondhokin aloitus. Kummasta Biaprost te tykkäätte enemmän? Vanhasta Biaprost vai tämän vuoden Biaprost? Uusi vai vanha? Which is better? Chatti. Otas tähän viiva. Hieno. Etukulma. Ja Dagordi. Piti lähteä kokeilemaan. YouTubettajat Dagord. Se tekee jotain vlogijuttua. Kato, jengi tykkäs vanhasta Biaprost enemmän. Okei. On siellä joku uuskin, mutta okei. Täytyy sanoa, mä oon kyllä tällä hetkellä samaa mieltä. Kyllä mäkin jotenkin viime vuonna se oli eka kerta, kun mä oikeesti pelasin sitä, että oikeesti enemmän. Kaikki oli mulle uutta, mutta mä nautin kyllä viime vuoden Biaprosta. Otetaan tosta noin. On tääkin hauska, mutta tää on erilainen. Pitää ite kehittää tarinoita. Fiilis tähän hommaan. Thompson. Oi, ja sieltä kakkossyöttö. Me tullaan tässä pelissä vielä. Me ollaan muuten pelattu vieraissa. Onko ollut yhtään kotipeliä tässä jaksossa? En muuten muista. Tuntuu, että me ollaan koko ajan pelattu vieraissa. Larsson. Dagord on liikaa vasta se sukker. Vääntää sen ripari sisään. Ja näin. Otetaan sieltä Tage Thompson. Mulla on keskusta. Stevenson. Nice. On kaunista. Hammenpää. Laittaa sukkerille. Aika kiva move ja Tage Thompson. Hyvä haku etoseen, mutta Dagord torjuu. Tähän kun saadaan toinen vielä, niin siellä rupeaa sieltä tutisee. Tutiseeko sieltä jo? Kattokaa mitä siellä lahkeas. Kuuluuko vähän? Mitä sieltä kuuluu? Joo, ollaan uudesta liigasuunnitelmasta juteltukin tässä aikaisemmin livessä. Mielenkiintoisia juttuja, Kartta. Mulla on leikkaus. Samoissa. Ei vitsi. No joo, mä lähden nostaa vaan. Mä lähden vaan nostaa nyt itse. Mä en nyt jaa tätä kiekkoa eteenpäin. Vähän jalkojen välistä tohon noin. Ja keskellä. Toadragilla. Ei vitsi, mä en päässyt tohon. MP siitä uudesta liigasuunnitelmasta. Okei, mulla... Urheiluboi, kiitos paljon 2 eurosta. Sanoinko mä nyt vielä, kun tulee niin paljon kyselyitä? Mä vastasin tähän kyllä alkulivestä. Mä heitän yhden lätyn tonne. Sieltä tuli oikein donatekin. Iso kiitos Urheiluboi 2 eurosta. Siis mä sytyn, että niinku liigas Suomi jääkiekossa tapahtuu jotain. Yritetään hakea vähän erilaista. Ja mä oon halunnut pidemmän, niinku lyhyemmän liigan. Siis liigan, missä on vähemmän jengejä jo pitkään. Et mun mielestä se on ajatuksen tasona hyvä. Mä en usko, että se liiga, mikään uusi sarja tulee välttämättä tapahtumaan. Mutta mä luulen, että se laittaa kuitenkin SM-liigalle painetta tehdä muutoksia. Jos isot jengit niinku oikeasti uhkailee sillä, että ne lähtee sit pois. Mutta mä haluaisin lisää dataa tästä uudesta liigasta, että mikä se formaatti on, miten se täsmälleen toimisi, miten se karsintasysteemi toimisi. Mutta oli mielenkiintoinen uutinen, että siellä on niinku oikeasti ihan tosissaan isot jengit suunnitellut tämmöistä. Tästä on noin. Ei tästä on tukille. Tukki. Hyvä haku. Siis me tarvitaan joku tonne tukin tilalle kyllä. Siis Thompson toimii, toi Sukkerkin ihan hyvin vääntää tuolla maaliassa, mutta mä en tykkää tätä tukin ratkaisusta. Miten mieltä te ootte sieltä liigasta? Vannos oli se huono puoli, että kun teit tulokassapparin jälkeen jatkosapparin, niin olit koko loppuelämässä siinä jengissä. Ai jaa, okei. Okay. Queen. No mulle ei tule kyllä monia kausia pelattua. Se on just se... Ja se on jännä nähdä tänä vuonna. Riippuu kuinka nopeasti menee eteenpäin, mutta varmaan joku pari. Mä luulen, että 2 kautta. Ehkä 3. Riippuu vähän kuinka... Niinku mitä tässä tapahtuu. Tää on vielä kuitenkin suhtuutta meiltä tää Biapro. Että miten tää kausi rupeaa etenemään. Mä kuitenkin 3. parissa vielä. Mulla on vielä vaikka mitä haasteita täällä. Laitetaan tohon etuyläseen. Norris. Onko Landon Norris? 6 minutes.
Eberle. Swartz. Näin. Samoessa. Nyt on hyvä. Quinni! Hyvin me ollaan kyllä pelattu nyt. Tai siis luotu jenginä paljon tilanteita. Eberle. Okei, nyt mä otan yhden. Me tarvitaan tähän vaihtoon nimittäin maali, niin mä otan vähän kärkkyä. Jos soi omissa, niin sit soi. Joo, mä otan vähän nyt kärkkyä. Toivotaan tästä riistasta. Just näin. Katso, nyt aukas ihan täydellisesti tohon. Pikku Toadräki tohon. Ja Larsson nollaan. Siis ei saakeli, nyt ei lähtenyt se move ton Toadräkin jälkeen, mitä mä halusin. Mäkkän päästetään kävelee. Mä otan vieläkin vähän kärkkyä. 2 tarvitaan. Ihan turhaan me puolustetaan. Se on ihan sama hävitä 3 vai 2. Jes. Beniers. Joo, nyt on kyllä vähän ikävä tilanne. Nyt pitäis päästä kyllä vaihtomaan 0 energioillekin. Vihulla on täyspaine ja kaikki. Tarvitaan kotsi... Joo, mä oon paljon puhunut tästä Luukkasesta. Coach, mä oon siis edelleen valmis. Siis ihan oikeasti. Jos tommosia kuteja rupee menee sisään, niin... No, Lukkonen pelannut hyvän jakson. Mutta eihän toi nyt voi ikinä mennä sisään. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. 3 minuuttia, joo, taitaa kyllä comeback-haaveet olla siinä. Sukkeri, laitas tohon noin. Annetaan kutia vaan tulee. No. Mut kyllä Suomi lätkää Suomessa pitää saada enemmän hypeä. Vielä tossa liigasysteemissä. Pitää saada enemmän hypeä. Liigapeleihin yleisökeskiarvot pitäisi olla paljon isommat. Siis jääkiekko on ykköslaji Suomessa. Siitä voitaisiin saada vielä paljon viihdyttävämpi tuote, mitä se on. Paljon viihdyttävämpi. Ja mä tykkään, että niinku jengit yrittää tehdä ratkaisuja. Iskotaan noin. Tukki. Hieno. Nyt tohon. Oisko keskeltä? Lähi kokeilee. Ehkä olisi voinut vetää kilvelle tosta. Dagordi oli aika hyvin tuo räpylä nimittäin. Toi fart sound effect uusi lemppari. Mut se on vähän tyhmä. Mä oon lisännyt sen tonne tossa pari viikkoa sitten. Uusi aina käyttää vähän enemmän. Otas tohon noin. Kutia vaan. Onko ripari? Ei. 2 minuuttia. Kyllä mä käyn vetää ton Larssonin nyt. Just lopu kiekosta. Ties, että Tammenpää oli tulossa. Oli silleen hyvä haku sieltä. Okei, vaikka ei comebackia nyt tästä varmaan saada, niin mä heitän lätyn tonne ja jos joku pisteen sais. Kato, ei tullu ihan. Mä oon ihan hapoin. Mä pysyn täällä kentällä. Sain sen 1 syöttöpisteen, mut joku yksi maali tai joku tähän, niin olisi vielä kova. Montuuri. Stevensoni. Ei nyt lisää miinusta kyllä ainakaan. Okei. Joo, eikä siinä ollut jakson viimeinen vaihto, mutta katsotaan nyt mitä ei tapahtuu. Pääseekö me sinne ykköspariin vai kakkospariin vai mitä tässä tapahtuu? Mielenkiintoista. Joo, mä en täsmälleen tiedä mitä se playoff-tulo joko toimii, mutta se on kai yksi iso asia, mistä ne isot seurat on vähän tuttuut. Näin. Noniin, sit jännitetään. Mitä tapahtuu? Okei, kuntopisteet on 72. Me saatiin kaikki tehtyä, mitä coachi halusi coachi. Kamo. Meillä oli 7 pistettä 8 peliä. Meillä oli 26 laukausta 8 peliä. Kuntopisteet oli 72. Mun mielestä varsinkin niin kun... Ekat pelit oli huonoja. Tässä chapterissa, mutta varsinkin tämän jakson pelit, niin oli kyllä tosi hyvää tekemistä. Mä sanoisin, että yleisesti niin paras tekemistä sarjasta haasti. Kokonaisvaltaisin. Ja toimittaja! Jaha! No niin, vihdoinkin! Päästään vähän mediaa eteen. Joo. Kauden puoliväli on lähestymässä ja suoritustaso on selvästikin saanut tunnustusta. Sinut on nostettu kokoonpano. Nostettu kokoonpano? Mähän on koko aikaa ollut täällä.
Ylennetty kakkospari, no niin siellä se lukee. Mut coachi, sä sanoit mulle ykköspari. Kuka täällä oikein pelleilee? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Kerropa mulle, että tiedätkö sä tän vaan kostauksesi mulla? No joo, no okei. No kakkospari on silti hyvä. Olen innoissani siirtymisestä ylöspäin, kyllä. Tää antaa mulle enemmän jaa-aikaa. Ja kun YB on mulle tärkeämpi. Mä haluan sen YB:lle. Syvyyskaaviossa ylöspäin nouseminen tuo mukanaan uusia haasteita ja uusia vastuuta. Mihin keskityt, kun yrität edelleen saada itsellesi suuremman roolin tiimissä? Aion vaikuttaa asioihin ja johtaa meidät voittoon. Olen keskittynyt tasaiseen pelaamiseen ja joukkuetovereiden tulemiseen. Olen täällä tehdäkseni No, tylsiä vastauksia. Itse varma, rehentely. Joo, aion vaikuttaa asioihin. Siis. Näin, hei. Noustu ykköspari, oikeasti kakkospari. Mua on kusetettu, mulle on valehdeltu. Ismo, tuu nyt vielä heittää. Mitä helvetti? Mutta, hei, 16 voittoa, 16 häviöä Buffalolla. Tiukasti ollaan just siinä playoff-paikan ulkopuolella. Hyvä jakso. Nyt ei tullut mitään haasteita tähän seuraavaksi, mutta seuraavassa jaksossa jatkuu taas Bia Pro-ura. 32 pistettä, peliä pelattu kautta, eli kausi lähenee puoli väliä. Mä oon täällä 32 peliä pelannut. Katsotaan vielä tähän jakson loppuun. Me ei olla oikein tätä koko NHL niin yleisesti seurattu, niin otetaan pikku tilastokatsaus tähän jakson loppuun, että miltä kaikki pistepörssit näyttää, miltä joukkojen pisteet näyttää. Meidän jengihän me ollaan katsottu aika paljon. Täällä on Tagettukit, Dalinit, kumppanit. Mä tuun nousee tuolta vielä. Mä tuun olemaan siinä Norris-kisassa. Vaikka mä annoin... Se on sääli, että me ei päästy eka NHL-rosteri, että meillä kesti se 10 peliä. 10 peliä jäi välistä, mutta hyvin me ollaan nyt pelattu, kun päästy. Varsinkin tässä viime pelit, ja coachihan näki sen kakkoskentän roolilla. Kutserov johtaa koko NHL-pistepörssiin 53 pistettä. Rantanen 46. Kato! Onko suomalaiset? Sytyn. Rantanen, Aho, Crosby, Malkin. Mielenkiintoinen pistepörssi. Matthews saisi kyllä IRL-säkin saada maaliviret vähän. Okei, sitten joukkuetilastot otetaan koko liiga. New York Islanders johtaa ja Rangers ja Devils. Hetkinen, onko Manhattanilla Long Islandilla? Siellä on New Yorkin jengi dominoi ihan täysin. 3 New Yorkin jengiä painaa top 3. Vegas on siellä. Me ollaan NHL:ssä 22. Vähän matkaa poffeen, mutta me ollaan taistelussa. Me ollaan taistelussa mukana. Nää toimittajien selittäjän skeidaa. Samat läpät vaan kiertää eikä aina ole synkäs tapahtumien kanssa. Joo, mä en oo vielä noita. Ei noita ihan hirveästi oo tullut. Kyllä mä tällä hetkellä mä sytyn kaikille ekstra jutulle, mitä tulee pelaamisen lisäksi. Niin mä tykkään. Mutta hei. Ei mitään. Runkosarja mennään joulukuuta. Mä jätän jakson tähän. Kiitos paljon kaikille kun katoitte. Hyvää settiä tänään niin kuin aina. Ensi viikon maanantai jatkuu Bia Pro. Ja kun mä olin pari viikkoa kipeä, mulle ei tullut yksi jakso yhtenä viikkona jaksoa, niin mä lupasin sen tuplajakson. Niin ensi viikolla tulee tuplajakso. Alright. Niin tupla jakso Bia Prota ensi viikolla. Mut hei, ei mulla muuta. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Huomenna sitten jatketaan Franchise-liven parissa. Ja ei mulla muuta. Hei, kiitti ja moro. Ja kun 25 000 tilaajaa tulee täyteen, niin 25H live NRiä. Mitch Marnerin pelipaita päällä. Moro.